talot, jotka asuin aikaan, jota en muista. Kamat oli paikalla puro vanhus, vittu yhäti sun tuolista. Huone oli hiljentynyt rajoista, mut et kuule käpin kello seinällä enää hukkunut. Tuossa 2009 alettiin tuolla kokoonpano soittaa Sylvillähän Hernesaaressa. Säkin taisit olla aika aikaisessa vaiheessa kuuntelemassa meidän treenissä. Joo, joo, kyllä todellakin. Et kyllä sieltä on pitkä tie tultu, että silloin Juha soitti rumpuja silloin. Ja Peltsi tuli sen 2009 kevään mukaan. Me oltiin Juhan kanssa muutaman vuosi siihen jo soiteltu sitten. Kun... Mä olin varmaan 35, kun Jukka. 34-35, kun Jukka soitti mulle sitten, että vieläkö sä soitat bassoa, että tuu soittaa meidän kanssa. Sitten mä vastasin silleen, että et sä basistia niin kuin lähempää löytänyt kuin 15 vuoden takaa, että voin mä vaikka tullakin. Sitten siitä oikeastaan alkoi se niin kuin pyhä sylvi. Et se oli ollut vähän semmoista enemmän semmoista jammailu siihen mennessä. Mm. Sitten se lähti niin kuin sitten liikkeelle. Sitten me tuli niin kuin ekat keikat ja sitten... Oli tää vähän tää surren tapaus täältä sitten. Ei voitukaan sillä koko panon lähteä keikalle. Niin pari viikkoa ennen keikkaa Juha sanoi, että se ei pysty tulla keikalle. Niin Sitten mä laitoin muusikoille nettiin ilmoitukseen, että tarvitsee rumpalia. Ja itse asiassa me testattiin kaksi rumpalia siinä. Esa ja joku toinen. Ja niin kun puhuttiin Jukan kanssa näin, että kun molemmat oli käynyt, ensin oli käynyt tämä toinen tyyppi ja sitten kävi Esa. Niin. Me niinku puhuttiin siinä, että Esa on niinku mukavampi jätkä. Molemmat soitti yhtä hyvin tai yhtä huonosti tai miten vaan. Kumpakin jännitti yhtä paljon siitä. Niin, mutta Esa oli selkeästi semmoinen, missä me niinku todettiin, että toi on niinku sopivampi tyyppi tähän näin. No se, aluksi se oli niinku ihan selkeä jotenkin, että ne biisit oli Jukan tekemiä. Et mä olin niinku ne miettinyt aika pitkät itse. Et nykyään niinku, joko mä tuon niinku idean niinku tosi paljon aikaisemmin jo niinku bändille, että se on vasta se idea ja lähdetään sitten yhdessä kehittämään sitä. Et ennen se oli sillä, että mä hioin niinku tosi paljon sen ja sitten mä vasta soisin sen bändin ja sitten se oli niinku, tavallaan sitä alettiin enää pieniä nyansseja ja pieniä tämmöisiä niinku sovituksellisia juttuja tekemään siihen. Et koko ajan se bändin rooli on siinä kasvanut. Sävellysteknisesti jotenkin jos ajattelee, niin kyllä se varmaan multa ja Jukalta tuli siinä mielessä, että sä nyt soittaa sitä komppia siinä, niin, mutta se alkoi muuttua sellaiseksi, että me tehtiin niitä kappaleita yhdessä. Meillä oli joku idissi jostain ja sitten me lähdettiin työstämään sitä. Kertoa karjat ja marjat on yhä toimimattaan. Sirkien larissa potkallaan korjasi vuotala putkeaan. Kyllä ne tietysti kertoo ehkä eniten Jukasta itsestään ja Jukan ajatuksista ja Jukan tavasta nähdä maailma. Että... Mä niin kuin haluan pitää niin kuin tavallaan niin kuin sen, ja se mikä meidän sanotuksessa on mun mielestä, niin kuin, että se niin kuin on se tavallaan semmoinen ihan oma maailmansa. Että, niin kuin, siihen joku pääsee kiinni tai siihen ei pääse kiinni. Kyllä niin monesti on kuullut sitä myös, että niin on ollut tavallaan... Niin kuin... Ihmiset ei ole ymmärtänyt. En mä oikeastaan niistä. On Jukka joskus niitä yrittänyt vähän palottaa, että mistä niissä on
kysymys, että... Mä oon jotenkin ajatellut, että ne on enemmän niin kuin se niin kuin Jukan juttu, ne sanat. Et tokikin, jos siellä tulisi jotain ihan sellaista, minkä takana ei voi seistä, niin sit olisi tietysti sanonut siitä, mutta et, ei ne niin kuin mulle ollut samalla lailla sellaisia henkilökohtaisia asioita sitten, että kun tietysti taas sitten sanotaan täällä itselleen. Kun alkaa kelaa, niin sä voit löytää jotain uutta niistä. Ja sitten monta kertaa mä myös tykkään semmoista, että jos niissä on jopa semmoinen päällekkäissanoma, että tavallaan ne voi ajatella niin kahdella eri tavalla. Mitä mä sanoisin? Monitahoisia, että niitä voi käsitellä monella tavalla. Ehkä nämä nyt tässä ajassa ja mielenpuoli ja näissä on ehkä aikaisempaa jotenkin selkeämpi se sanoma. Ei ole niin paljon rivien välissä asiaa. Peltsi oli kyllä tosi hyvä basisti. Teillä on tosissaan basisti vai? Joo. Tässä. Joo, se oli tosta. Peltsin kanssa puhuttiin siihen, mitä sä niin sanoit, että nyt on tilanne. Se, että se ei nyt tulevana talvena niin oikeastaan vaan pysty hirveästi panostamaan tuon bändin hommaan. Niin. Ja iltaduunia tuli pikkusen lisää ja opiskelut piti saada valmiiksi. Niin, vähän aikaa kattelin sitä niin omaa kalenteria ja mietin sitä synkkaamista siinä. Ja ehkä se, että se niin kuin alkoi välillä muodostua semmoiseksi, niin kuin, että piti vähän kikkailla, että milloin treenit ja milloin tekee mitäkin. Niin, se alkoi vaikuttaa itse asiassa varmaan siihen, että ei pystynyt sitten antaa bändillekään ihan sitä, mitä olisi itse halunnut. Tai niin paljon, josta johtuen sitten, kun vähän pohdin sitä asiaa itsekseni, niin sitten mä sanoin, että nyt täytyy tehdä tämmöinen niin kuin breikki. Niin kuin puhuttiin 10 kuukaudesta silloin. Ja että on niin kuin nyt oikeastaan väistämätöntä, että tämä ei ole enää niin kuin neuvoteltavissa, että näin se täytyy nyt mennä. Sitten mietittiin, mitä tehdään siinä, että soitetaan me Esan kanssa kahdestaan talvia, mitä ei tiennyt sitten tiedä kuitenkaan, en mä tiedä vieläkään, mitä tulevaisuus tuo tullessaan, mutta no sitten mulla tuli vaan jossain vaiheessa, kun alettiin puhua, että pitäisikö mä ottaa joku korvaa vaan sitten kohtelemaan. Mun tuli ekana mieleen tuo Antti. Aina se on mennyt samalla lailla, että vahingossa joku on kysynyt ja sit mä oon suostunut tuuraamaan yhden tai hetkeksi. Ja sitten huomaan muutamaa vuotta myöhemmin, että vielä tehdään sama. Ja se aina menee. Nytkö sä vetää akustiikat tuolla mielellä? Ei kun tuon tässä ajassa. Mä olisin kokeilla vähän silleen niin tätä laulumelodiaa. Et meneekö se? On. Ikäni luulin olevan kitaristi, mutta niin basistiksi ajautui. Se oli kitaristiahan se on Antti. Ja törkeä hyvä kitaristi. Ja mutta se on nyt, mä tiesin, että se on soittanut basson tuossa yhdessä toisessa bändissä nyt. Ja ne teki levykin tuossa. Niin mä ajattelin, että kokeillaan, että se voisi olla innostunut. Tässä tehtiin vielä sellainen soppari, että tämä sovittiin näin. Ja että se soittaa nyt ainakin tämän talven ja menneen talven ja sitten katsotaan sitten, että jos Peltsi haluaa tulla takaisin, niin Peltsi tulee takaisin. Sitten se 10 kuukautta meni ja mä huomasin, että ei mun kalenteri ole kyllä niin kuin edelleenkään niin kuin ihan hirveästi niin kuin muuttunut siitä, että sama juttu jatkuu. Ja sitten toisaalta mun mielestä oli hyvä juttu, että tai se oli ehkä helpottavaa kuulla, että Antti oli sit sitä mieltä, että tässä on ihan jees olla. Niin sitten pystyi sanoa, että okei, loistavaa, että mennään tälle. Minä ja Jukalla on varmaan suuria suunnitelmia. Tässä vaan
ollaan kyydissä. Että kyllähän Antti nyt periaatteessa niin tällä hetkellä on ihan meidän vakkarin jäsen. Joo. Ja tosiaan niin kuin, on hienoa. Että se on aina tavallaan, että mekin soitettiin tuota, yläämme, mitäs me kerittiin, 6 vuotta. Varmaan 6 vuotta, 7 vuotta. 6-7 vuotta kerittiin soitella. Ja heittäsi maaria. Tuota uudenlaista juttua. Sitten on vähän niin kuin erilaiseksi tuonut sitä fiilistä. Ne on aika erityylisiä soittajat. Ne on niin. Ihan tosi tarkka soittaja. Se on niin kuin näin. Antti on tavallaan semmoinen jamala ja pehmeämpi. Tietysti sitä kuuntelee niin kuin bassoa aina silleen, että mulla oli jossain biisissä joku mun mielestä kauhean hyvä juttu. Ja sitten kun Antti ei soittanut sitä samalla lailla, niin mä mietin, että miksi se soitti noin, miksei se soittaa niin kuin mä soitin. Tuli vähän semmoinen kuin nostalginen fiilis, niin kuin lämmöllä kuuntelin. Ja sitten ehkä toisaalta samalla mietin myös, että kyllä mä tein sen oikean ratkaisun. Paljon pinnistä. Siinä oli mielen puoli.